tilaukset tulevat meille tänne Kouvolaan tietojärjestelmien kautta hyvin auki. Jos tuote on vakiotilaus, niin se menee meidän tämän koko prosessin läpi hyvin jouheasti ja lähes automaattisesti. Erikoistilaukset vaativat vähän työtä. Lasit leikataan jumbolevyssä. Tilaukset tulevat hyvin automaattisesti meillä myyntijärjestelmistä tuotantojärjestelmiin ja sitten me optimoidaan eli mietitään sitä, että mistä lasirumpusta tai siitä levystä mikin lasirumpu kannattaa leikata, jotta hukka olisi mahdollisimman pieni. Uudistettu leikkuulinja kutsuu varastosta automaattisesti nämä isot lasilevyt, leikkaa ne automaattisesti, murtaa ne automaattisesti ja vie ne automaattisesti välivarastoon. Meillä on 3 hiomalinjaa. Lasit syötetään automaattisesti välivarastosta näille 3 hiomalinjalle. Hiomalinjoilla hiotaan 2 terävää sivua aina samanaikaisesti. Näin varmistetaan, että lasin mitta on oikein ja että lasit ovat suorakaiteen muotoisia. Hiomalinjoilla tehdään myös mahdollisia reikiä ja sitten lasit käännetään 90 astetta ja sen jälkeen hiotaan toiset jäljellä olevat vastakkaiset reiät. Sen jälkeen prosessissa lasit pestään ja sitten näiden hiomalinjojen jälkeen ensimmäisen kerran työntekijät fyysisesti koskevat lasia. Siinä on myös laadun tarkastuspiste. Me tarkistetaan lasit visuaalisesti, mitataan onko lasit oikean kokoisia ja tarkistetaan myös erilaisten reikien ja urien paikka. Sitten lasit syötetään robotille karkaisuuuriin. Karkaisussa lasi lämmitetään noin 600 asteeseen hieman yliti ja sitten jäähdytetään ilmasuun. Karkaisulinjan päässä on visuaalinen tarkastus. Tarkaisun jälkeen tehdään laaduntarkastusohjelman mukaisia tarkastuksia. Tietty määrä laseja rikotaan ja taivataan. Alumiiniprofiilit tulevat meille alihankinnasta pitkinä saloja. Niille tehdään ensiksi vastaanottotarkastus. Tarkistetaan sapluunan avulla, että mitat ovat oikein. Pitkät salot sahataan asiakastilausten mukaan oikein pituisiksi. Sahauksen jälkeen tehdään erilaisia työstöjä, tehdään koloja, reikiä. Työstöjen jälkeen profiilit paketoidaan, suojataan kolhiutumista vastaan. Samalla laitetaan näihin profiilipakettien sisään tarvikkeiden kiinni. Lasilistat puristetaan lasissa olevaa uraa. Sen myös liimalla varmennetaan, että lista pysyy urassa. Robotilla syötetään lasit tälle liimalle. Kun ne on lasit saatu valmiiksi, niin meillä kokoonpanosta paketointilinjan tässä vaiheessa erilaiset komponentit, laatikot ja muut lisukkeet laitetaan lasipakettiin ja kun on tarkistettu, että kaikki tavarat on siellä lasipaketissa, niin se kuitataan järjestelmään, että tämä paketti on valmis. Sitten tieto tästä menee lähettämöön. He tietävät siellä ruveta suunnittelemaan kuormaa asiakkaalle. Kaikki paketit, jotka me nostetaan sitten autoon lähettämistä, kun me kuitataan lähtöön. Näin voimme sitten varmistaa, että kaikki luvatut paketit ovat ajoissa.